Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. Mulla Sampsa plussa voitosta. 373. Ja taivauttia. Vastapuolta. Purple. Snaikku kuulostaa vähän suomalaiselta. Hyvä majori. Tässä on Squeakia, mä katon radiolta. Hyvä. Ei oo todellista! Millä? Hyvä. Vittu! Oho! Jännä juttu. Se poltoi niinku rahaa. Mitä vittua? Mistä se tuli? Ampu Squeakista ampu. Se ampuu täältä läpi, Jertti. Miten vitulla? Molemmat siitä sitten jonosta. Samalla sarjalla. En ollut edes jonossa, olin vieressä, että samalla sarjalla. Se vaan streiffasi ja ampui. Jep. Aika kova sotti oli. Ja kuulin sen niinku siinä. Polttivat tän pihan taas. Vittu tota snaikkua oikeesti. Se oli kyllä mokaa, kun mä juoksin siihen. Yks snaikku Suomikin? On näköjään. On. Eikä siinä aika useampikin. Snaikku voi olla silti, kun sillä on 2 pingi, niin... Oletan, että sä meet. Joo. Snaikku sanoi, että CT-mappi. Pihalla tulee. Joo, he venis yksi. Aha. Joo, tää oli kyllä. Joo. GG. Tää oli kyllä hyvin pelattu näitä. Ja dieselin tavoite täyttyi. Mikä tavoite? Turpaan tuli. Hetkonen. No, illan otetaanko yksi vielä? Hyvä. Hyvä. Snaikku voi kattoo podin jälkikäteen. Kyllä, onnittelut voitosta. Hyvin oli pelattu aamain ja oli vähän turhauttavia tilanteita paikotella.